aloitetaan kaupunginvaltuuston kokous. Ja lämpimästi tervetuloa tähän vuoden ensimmäiseen kokoukseen. Mennään pykälään 1. Kokouksen järjestäytyminen ja suoritetaan nimenhuuto. Meillä on aika paljon varajäseniä paikalla, mutta tervetuloa. Aloitetaan Eestilä, Haanketo, Hartikainen, Innanen, Karhu Petri, Karhu Tiina, Kauppinen, Kekkonen, Nuutinen, Kolehmainen, Korolainen, Korpihalla ja Marko Kyyriäisen tilalla ilmoitettu Hänninen Juha, Kärkkäinen ja Seppo Kääriäisen tilalla ilmoitettu Korpihalla Tommi, Laitinen, Martikainen, Niva, Partanen Jarkko, Partanen Kalevi, Pietikäinen, Pirhonen, Pirkkalainen, Polvi, Pulkka, Puurunen ja Elina Puustisen tilalla ilmoitettu Lauri Nissinen, Riihola ja Anne Roposen tilalla ilmoitettu Jani Riiki. Ryhänen, Rönkkö Jani, Rönkkö Kullervo ja Markku Rönkön tilalla ilmoitettu Pitkänen Pertti, Sarvela, Siirola, Taipale, Tikkanen Pirkit, Tikkanen Ensio, Toppinen, Tossavainen, Vaarasuo, Ylitalo ja Ooman. Paikalla. Joten kokouksessa varsinaisia valtuutettuja on paikalla 38 ja varavaltuutettuja 5. Kyyriäisen Markon tilalla Hänninen Juha, Kääriäisen Sepon tilalla Korpihallan Tommi, Puustisen Elinan tilalla Nissinen Lauri, Roposen Annen tilalla Riiki Jani ja Rönkön Markun tilalla Pitkänen Pertti. Kokous todettaneen lailliseksi, koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Todettu. Ja valitaan pöytäkirjan tarkastajat ja varatarkastajat. Ja aakkosjärjestyksessä pöytäkirjan tarkastaja on Kullervo Rönkkö ja Rönkön Markku, mutta kun Markku ei ole paikalla, niin toinen varsinainen on Jani Rönkkö. Ja varatarkastajat Antti Sarvela ja Elina Siirola. Ja kaikki ovat paikalla, joten pöytäkirjan tarkastajat valittu. Ja pykälä 1 loppuun käsitelty. Ja ennen kuin lähdetään tästä etenemään tässä meidän esityslistassa eteenpäin, niin meillä on tässä tällainen kunniamerkkien luovutustilaisuus ennen varsinaista kokousta sitten. Ja tämä alkaa sitten musiikkiesityksellä. Meillä on täällä tämmöinen nuori neiti kuin Emmi Kärnä. Haluatko Emmi tulla kertomaan, mitä esität? Hyvää iltaa. Minä olen Emmi Kärnä ja esitän teille tänään Heino Kasken säveltämän Pankakosken. Kiitoksia. Thank you.
Ja kaunis kiitos Emmille. No niin, ja nyt sitten rupeamme jakamaan näitä kunniamerkkejä, jotka tasavallan presidentti on myöntänyt kolmelle henkilölle. Ja kutsuisin paikalle ensimmäisenä Esa Laukkasen. On hienosti. Tasavallan presidentti on sinulle Esa Johannes Laukkanen, tämän Suomen leijonan ritarikunnan suuri mestari, lahjoittanut tämän Suomen leijonan ritarikunnan merkin. Ja seuraava kunniamerkki, Kaarlo Juhani Räisänen. Tasavallan presidentti on sinulle Kaarlo Juhani Räisänen myöntänyt tämän Suomen leijonan ritarikunnan rintamerkin, ritarimerkin. Minä en osaa lukea. Ole hyvä. Tästä on. Oikein paljon onnea. Ja kolmas kunniamerkki on Pirkko Kaarina Eskeliselle. Tasavallan presidentti on sinulle lomatoimenjohtaja Pirkko Kaarina Eskelinen tämän Suomen leijonan ritarikunnan ansioristin. Ja vielä kerran onnea kaikille teille ansiomerkin saaneille. Ja Juhani varmaan haluaa pitää sitten teidän puolesta vähän puhetta. Haluatko pitää tulla? Tuhaa Juhani sinun tuessa sinne vielä. Okei. He pyysivät minua sitten pois lähteneenä jo tavallaan vanhimpana, mutta kuitenkin tämä joku nuorimpana.
pitämään meidän kaikkien yhteisesti kiitokset tästä huomion osoituksesta, jota suuresti arvostamme ja nöyrinä otamme ne vastaan. Ihan ensimmäisenä täytyy kiittää tietenkin meidän työnantajaa, Iisalmen kaupunkia, esimiehiä, kaupunginjohtajaa ja valtuutettuja siitä, että olemme saaneet olla näin hyvän työnantajan töissä. Minä liki 30, Esa yli 30 ja 43 on tuo Pirkko Pisimpä. Se on tavallaan osoitus siitä, että täällä ollaan usein eläkkeelle asti. Ei ole tarvetta eikä halua lähteä muita työnantajia kokeilemaan. Omasta puolesta ja varmasti muidenkin puolesta voin sanoa, että täällä Iisalmen työnantajan leivissä on kyllä ollut hyvä työskennellä. Esimerkkejä huonosta työnantajista löytyy pilvin pimein, mutta täällä todellakin on ollut hyvä työskennellä ja työnantajamme on antanut kaiken sen mahdollisuuden kehittyä ja tehdä tätä johtamistyötä ja asiantuntijatyötä siinä mitä mallissa, mitä ollaan oma osaamisemme antaa periksi. Silloin kun tulin tänne liki 30 vuotta sitten, niin se alkoi oikeastaan silloin jo valtava kehitys tässä julkisella työnantajalla. Piti vähentää väkeä, tehostaa työtä, kehittää työtä ja samaan aikaan kasvattaa ja kehittää kaupunkia. Valtavat ristipaineet meillä oli. Eli kiitos siitä henkilökunnalle, että olen pystynyt ja he ovat pystyneet motivoimaan meitä kaikkia vähenevällä väellä ja tarmolla kehittämään tätä seutukaupunkia ja koko seutua. Paljon on jäänyt tekemättä, mutta seuraavat puolet varmaan tekee sitäkin ahkerammin ja samalla asenteella. Meidän aikaan nähtiin myös melkoinen kehitys ja kasvu tässä kaupungissa. Se alkoi silloin 80-luvulla ja vertaa niitä tilastoja ja kehitysnäkymiä, mitä tässä on 30 vuoden aikana tapahtunut, niin kyllä se on ollut melkoinen. Ei se yhtään sen vähempää tai vähemmän arvosta ole se kehitystyö, mitä nyt tehdään rakenteiden uusimiseksi ja olevien asioiden kehittämiseksi. Olipa puhe kouluverkosta tai mistä tahansa. Ja entistä tärkeämpää edelleen on kehittää sitä henkilöstöä. Henkilöstön osaamista ja henkilöstön motivointia, jolla luodaan niitä hyviä palveluja. Ja omalta osalta voin todeta sen, että on todella iloinen, että olen päässyt näihin kehittämisasioihin myös elinkeinoelämän puolesta. Näin sen kasvun, mikä tehtaillamme ja elinkeinoelämällämme oli 90-luvulla ja 2000-luvulla. Silloin oli enemmän seudullista tämä muu kehittämistyö. Mutta ei yhtään vähemmän ole tuo hallinto uudistunut, että kyllä se on melkoisen ruljanssin käynyt. Pirkkokin on ison postin ääressä siellä seudullisen maaseututoimen ja hallinto on kehittynyt samalla kun kutistunut valtavasti. Todella mielenkiintoiset vuosikymmenet on koettu ja täytyy sanoa, että on todella mukava ottaa tämä huomioosuus meidän vastaan. Arvostamme sitä kovasti ja siitä jää entistä paremmat muistot työnantajaa kohtaan. Näin hieno työnantaja ei varmaan monella ole. Kiitoksia kaikille.
niin. Elikkä menemme esityslistaan, pykälä 2. Katsaus ajankohtaisiin ja tuleviin asioihin. Ja kaupunginjohtaja, olepa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan pari asiaa näin alkuvuodesta, helmikuun puolivälin kieppeillä aina ruvetaan saamaan ensimmäisiä ennakkotietoja tuosta meidän viime vuoden tilinpäätöksestä. Ja niin nyttenkin toki tässä vielä on asioita jonkun verran auki koskien tuota kuntayhtymää, mutta että joka tapauksessa kaupungin tilinpäätös näyttää nyt olevan noin 2–3 miljoonaa euroa ylijäämäinen tämänhetkisen tiedon mukaan, ja joka nyt alkaa olla kuitenkin kohtuullisen luotettava, eli siihen voidaan olla ihan tyytyväisiä. Tähän tilinpäätösaikaan tietysti liittyy myös sitten tuo, aina mitä seurataan erityisesti, että miten meidän kaupunkistrategia on toteutunut, ja siinähän meillä on ollut tämä väestön kehityksen kääntäminen semmoinen yksi keskeinen tavoite, ja siinähän me ei valitettavasti ole päästy vielä siihen, mitä tavoitellaan, eli viime vuonna Iisalmen väkiluku väheni noin 170 ihmisellä, mikä nyt on 50 ihmistä enemmän kuin vuonna 2017. Eli tähän meidän kaupungin toimenpiteillä on pyritty iskemään kiinni, ja tässä meillä työsarkkaa riittää. Tähän tietysti liittyy tämä yleinen tilanne, eli 2009 Suomessa syntyi 60 000 lasta, niin 2018 mentiin alle 50 000 lapsen, ja meilläkin se tämä syntyvyys näkyy, eli tämä syntyvyyden aleneminen näkyy. Viime vuonna syntyi 171 lasta tämän ennakkotiedon mukaan, ja se on koko maakunnassa samansuuntainen ollut tämä kehitys. Pohjois-Savossa Kuopio ja Siilijärvi kasvatti väkeä, ja muut sitten olivat tässä kokonaisuudessa menettäjiä. Eli tässä meillä tätä työsarkaa Iisalmessa ja tietysti koko seutukunnassa riittää, koska seutukunnankin väkimäärä väheni yli 600 viime vuonna. Mutta tilinpäätös noin eurojen valossa on kuitenkin ihan kohtuullisen hyvä, ja siitä tietysti voidaan olla tyytyväisiä. Toinen asia, mistä on hyvä kertoa, meillä oli perjantaina tämmöinen kuntapäättäjien ja sitten yrittäjäjärjestöjen yhteinen tilaisuus. Keskusteltiin tästä kesällä tai loppukesästä virinneestä kuntien edunvalvonnan kehittämisestä, ja meillähän on sitten valtuustoaloitetta käsitetty koskien tätä meidän kaupungin tulevaisuustyötä, ja tässä sitten yhdessä kuntajohtajatyöryhmän kanssa päädyttiin tämmöiseen malliin esittää yrittäjäjärjestöille ja sidosryhmille tällaista tulevaisuusfoorumia, joka pidettäisiin ensimmäisen kerran toukokuussa täällä Iisalmessa, ja siihen me sitten perjantaina keskustelussa keskityimme, ja se sai myönteisen vastaanoton, ja siinä tilaisuudessa sovittiin, että tällainen foorumi sitten järjestetään, me tehdään tämmöinen kehittämissuunnitelma, valmistellaan yhdessä yhteistyössä eri toimijoiden kanssa, ja sitä sitten puidaan tässä toukokuun seminaarissa, ja koitetaan sillä lailla viedä tämä seudun kehitystä, seudun tulevaisuustyötä, mutta myöskin niitä edunvalvonnan kärkiä sitten tiivissä vuorovaikutuksessa ja yhteistyössä eteenpäin. Ei tällä kertaa tähän muuta. Kiitoksia. Ja Esa Laukkanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, pari asiaa tässä tiedoksi valtuustolle. Jouko Tossavainen viime kokouksessa tiedusteli tätä teknisen jaoston kokoontumista ja pöytäkirjan tarkastusta. Oliko se tapahtunut asianmukaisesti ja kaupunginhallintosäännön mukaisesti? Ilmeisesti Tossavaisen kysymys tarkoitti teknisen jaoston kokousta 5.11. ja siellähän tosiaan oli semmoinen tilanne, että pöytäkirjan tarkastajaksi merkitty henkilö tuli myöhemmin paikalle, ja varatarkastajaksi sitten valittiin kokouksessa paikalla ollut varsinaisen jäsenen varajäsen. Eli kyllä tämä hallintosäännön mukaisesti ihan tämä pöytäkirjan tarkastus on tapahtunut, ja sen mukaisesti, mitä paikalla on henkilöitä ollut. Sitten toinen asia tiedoksi, se liittyy tuohon pykälään 5, joka on siellä valtuuston esityslistalla, eli tämä Petterin kulman osallistuminen tähän Vetri ja Terveys Oy:n ja hoivatilojen yhteiseen hankkeeseen.
on syytä valtuustolle tuoda tiedoksi, että tämähän edellyttää sitten kaupungin 100% takausta Petterin kulma Oy:lle, mutta se valmistellaan nyt sitten seuraavan valtuuston. Tämä hankehan nyt oli julkisuudessa hyvin esillä kahdessakin eri uutisessa ja toteutuu tosiaan siihen Ristakatu 5 torilaidalle ja ainakin meidän valmistelijoiden mielestä hyvin vastaa siihen tarpeeseen, mitä Iisalmen osalta senioriasumisen kehittäminen vaatii. Meillähän oli valtuustoaloitteenakin ihan erillisen senioritalon rakentaminen Iisalmeen vähän Varkauden mallin mukaisesti, mutta ainakin Petterin kulman taholta silloin todettiin, että kokonaisen erillisen kerrostalon rakentamiselle ei ole Iisalmessa tarvetta. Johtuen tietysti siitä, että Petterin kulma on saneerauksessaan pystynyt muuttamaan tässä keskusta-alueella olevia muutamia huoneistoja senioriasujille sopiviksi. Ja nyt tämä hanke, mikä on vireillä, niin monella tapaa niin kuin täyttäisi erinomaisesti tämmöisen senioriasumisen kehittämisen tarpeet tässä kaupungissa. Mutta se tulee sitten vielä erikseen käsiteltäväksi. Kiitoksia. Ja Jouni Toppinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Pidettiin ryhmänjohtajien kanssa palaveri tuossa ennen kokousta ja siellä nousi hyvin voimakkaasti esille tämä vanhustenhoidon tilanne tässä valtakunnassa ja mikä on tilanne täällä Iisalmessa ja täällä meidän seudulla. Ja päätettiin ihan yhteisesti ottaa asia esille tässä pykälässä, kun tämä on katsaus ajankohtaisia tulevia asioita ja tässä voidaan kuitenkin lähetekeskustelua käydä. Niin. Ja mehän tavallaan tuolla valtakunnan lehdistössä on noussut esille, että kuntien luottamushenkilöt on vastuussa myös tästä vanhustenhoidon tilanteesta. Että mehän on tavallaan omasta vastuusta lainausmerkissä ulkoistettu tämä vastuu tulle soten kuntayhtymälle, kun se hoitaa meidän puolesta asioita, mutta ollaanhan me tietysti palvelusopimuksen kautta myöskin täällä Iisalmen kaupunginvaltuustossa vastuussa, mitä meidän vanhuksille tapahtuu ja minkälaisia määrärahoja me myönnämme sitten tähän soten toimintaan. Että tältä osin on hyvä olla meidänkin perillä, missä mennään. Ja me tuolla ryhmänjohtajat yhteisesti päätettiin esittää tällaista kannanottoa tälle meidän valtuustolle. Eli valtuusto velvoittaa iisalmelaiset soten hallituksen jäsenet ottamaan vanhusten hoidon tilanteen esille soten hallituksessa ja varmistamaan hoidon, laadun ja hoitajien määrän riittävyyden palveluissa. Samalla on huolehdittava valvonnan toimivuudesta. Iisalmen kaupungin valtuusto edellyttää myös, että valtuustolle tullaan soten toimesta kertomaan seuraavassa huhtikuun valtuustossa vanhusten hoidon tilanteesta niin asumis- kuin kotipalvelun osalta. Ja tänne kotipalveluunhan me tehtiin silloin viime talousarviovaltuustossa se ponsilausuma, että Iisalmen puolesta voidaan tarvittaessa 3-5 hoitajaa lisätä kotipalveluun. Että tästäkin on hyvä saada sitten selvitys silloin huhtikuun valtuustossa, että mikä on tilanne ja onko ollut tarvetta tälle hoitajien lisäämiselle. Että jos tämmöinen voitaisiin yksimielisesti niin kuin velvoittaa nämä soten hallituksen jäsenet, joihin itsekin kuulun, niin viemään tätä meidän terveisiä perille. Joo, kiitoksia. Elikkä saimme tällaisen kannanoton. Toistanko vielä? Saatko sen selvä? Ja oikeasti. Eli mä oon ennenkin näitä Jounin kirjoitelmia tulkinnut, eli valtuusto edellyttää tai velvoittaa iisalmelaiset soten hallituksen jäsenet ottamaan vanhustenhoidon tilanteen esille soten hallituksessa ja varmistamaan hoidon laadun ja hoitajien määrän soten palveluissa. Samalla on huolehdittava valvonnan toimivuudesta Iisalmen kaupungin osalta, ja valtuusto edellyttää myös, että valtuutetulle tullaan soten toimesta kertomaan huhtikuun valtuuston kokouksessa valtuuston hoidon
vanhustenhoidon. Asumis- ja kotipalvelujen osalta. Tilanteesta, kyllä. Joo. Kiitoksia. Tästä en halunnut ottaa vastuuta, mutta otamme tämän ja viemme asian eteenpäin ja todennäköisesti saamme sitten sote-johtoa tänne. Ja voidaanko tämä yksimielisesti hyväksyä, tämä kannanotto? No niin, eli voimme hyväksyä. Kiitoksia. Ja pykälä 2 loppuun käsitelty. Mennään pykälään 3. Mansikkaniemen asemakaava. Ja tässä on Esa Laukkanen esteellinen ja talousjohtaja Eeva Suomalainen tulee pitämään pöytäkirjaa. Ja Elina Siirolalle sanon sen verran, että me ei olla esteellisiä, jotka ollaan siinä kirkkovaltuustossa. No niin, eli avaan keskustelun. Jarkko Partanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Yle uutisoi 22. päivä elokuuta 2018 verkkosivuillaan kello 15.50 uutisen, missä kerrottiin valtakunnassa olevista huonoista liittymistä, tämmöistä silloista ja näistä alikulkukäytävistä. Ja tässä samaisessa uutisessa on sitten mainittuna, että Iisalmen alueelta just tästä Koljuviran liikenneympyrästä löytyy erittäin huonokuntoinen alikulkukäytävä. Niin kysyisinkin, että onko tätä otettu huomioon tässä kaavaa suunniteltaessa? Tuottaako se jotakin mutkia matkaan? Kiitoksia. Pystyisikö kaavoituspäällikkö Sari Niemi vastaamaan? Joo. Hyvää iltaa, valtuutetut ja puheenjohtaja. Me keskustelimme tästä, totta kai kun kuulimme tämän myös tuolla kaavoituksessa teknisellä toimialalla tällaiseen huolen, niin tietenkin se heti herätti meissä sen huolen, että onko näin, voiko olla näin, ja pohdimme sitä, tutkimme sitä. Meidän kaupungin insinööri Jyrki Könttä selvitti kaikki onnettomuustilastot ja hän sanoi, että tässä alikulussa ei ole tapahtunut yhtään onnettomuutta, kun sellainenkin huhu oli, että siellä olisi vakava onnettomuus sattunut. Eli ei ole ainakaan niin kuin meillä semmoista näyttöä, se on ollut pitkään käytössä, mutta ei ole näyttöä, että siinä olisi sattunut mitään vakavia onnettomuuksia. Joka tapauksessa se alikulun kuntohan pitää tarkastaa siinä vaiheessa, kun tämä koulu tulisi käyttöön otettavaksi. Eli se on ihan ilman muuta selvä ja se on ELY-keskuksen kanssa yhdessä tehtävä. Kiitoksia. Tyydyttikö vastaus? Joo, selvä. Ja sitten Airi Pietikäinen. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Haluaisin tuoda nämä Pihlajaharjun asukkaiden terveiset myöskin tähän liikenteeseen liittyen nyt, kun tämä mahdollisesti uusi koulu tulee tänne Kirkonsalmen alueelle. Ja he ovat ilmaisseet huolensa, koska heillä on jo nyt erittäin hankalaa päästä Pihlajaharjusta tähän liikennevirtaan. Et millä tavalla siihen aikaisemmin oli esitetty tämä liikenneympyrä tai jonkinlaista ratkaisua, niin tähän niin kuin haluaisin selvennystä. Ja sitten tämä yrittäjä Mansikkaniemellä, Mari Parviainen, on esittänyt huolensa näiden parkkipaikkojen vähenemisestä ja että se vaikeuttaisi
hänen yritystoimintansa muun muassa siten, että näitä parkkipaikkoja jää sinne aika kauas. Ja kun monesti näissä tilaisuuksissa on vanhempia ihmisiä, niin nämä matkat tulisivat liian pitkäksi. Niin näitä olisin vielä kysynyt, että miten nämä nyt sitten on huomioitu. Kiitoksia. Kiitoksia. Eli meillähän on olemassa jo varaus tämmöisessä yleiskaavassa siihen liikenneympyrän tekemiseen Pihlajaharjun alueelle, että lähinnähän se on sitten, kun se ajankohtaiseksi tulee, niin sellainen pitää lähteä investointiohjelmaan laittamaan, mutta se ei ole vielä osoittautunut niin välttämättömäksi, jos ajatellaan tätä meidän investointiohjelmaa noin kokonaisuudessaan. Ja sitten oli kysymys näistä pysäköintipaikoista, niin tästähän koulun alueelta, siellä on tämä Mansikkaniemen pysäköintialue, siitä, joka on lähinnä sitä metsäpirttiä tällä hetkellä, niin siitä noin puolet, 36 autopaikkaa, otetaan kyllä koulun piha-alueen käyttöön, mutta nämä kaikki 36 ja vielä enemmän on osoitettavissa siellä metsäpirtin omalta tonttialueelta, joka on sen verran laaja, että sinne on toteutettavissa nämä pysäköintipaikat. Ja ne tulevat lähemmäs metsäpirtin rakennusta kuin mitä nämä, jotka poistuvat. Eli liikuntaesteisille ne on niin kuin huomattavasti parempia paikkoja kuin nämä, jotka poistuvat. Kiitoksia. Ja en näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja pykälä 3 loppuun käsitelty. Kiitos. No niin, ja mennään pykälään 4. AK 369, terveyskeskuksen ja sairaalan alueen asemakaavan muutos. Ja Jouni Toppinen on varmaan. Joo, selvä. Ja Riikka Pirkkalainen. Joo. Eli Jouni Toppinen ja Riikka Pirkkalainen poistuu tästä pykälän ajaksi. Avaan keskustelun. Pekka Taipale. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kokonaisuutena, kun tätä kaavaa ja näitä rakennuksia, mitä tänne ollaan sijoittamassa, niin mikä tässä on nyt päätöksessään, niin on nykyisen parkkipaikan tilalle on tulossa sitten tätä uutta sairaalan rakennusta ja sillä joku paikka täytyy etsiä. Ja ehkä nyt se on kaikista lähin paikka, mitä voi olla. Näin mä ymmärtäisin. Mutta me ryhmässä käytiin aina keskustelua siitä, että ainakin meidän ryhmällä on hiukan epäselvää ylipäätänsä tämä terveyskampuksen suunnittelu, mitä minnekin tulee ja mitä suunnitelmia on. Me toivottaisiin myös seuraavaan valtuustoon selontekoa tästä terveyskampushankkeesta, sekä tilojen että näiden suunnitelmien suhteen. Ymmärsin meidän ryhmän sote-hallituksen jäsenen kannanotoissa, että tälle alueelle tulee tämä tällainen alueellinen terveyspalvelukeskus, kun todennäköistä on, että ehkä lähikunnasta jotain palveluja tulee vielä jatkossakin häviämään. Eli me tarvitsemme näitä tiloja varmasti tällä alueella. Mutta haluaisimme selontekoa siitä, että kun uusia tiloja nyt ollaan rakentamassa, niin tämä ei suinkaan takaa, että kaikki palvelut tulee täällä meillä säilymään siitä huolimatta. Niin kuin näimme tämän psykiatrian päivystyksen siirtymisestä
meiltä pois, mikä oli mielestäni erittäin valitettavaa. Eikä siinäkään uudet tilat taanneet tätä toimintaa. Eli näistä näkökulmista tätä toivoisin seuraavan valtuuston. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja tämä varmaan onnistuu samalla, kun tulee se sote muutenkin. Ja en näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja hyväksytään kaupungin hallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 5. Lisämäärärahan hakeminen teknisen toimialan vuoden 2019 talousarvioon. Riistakatu 5, kunnallistekniikan muutokset. Aha. Ja Jarmo Ronkainen on esteellinen ja poistuu. Avaan keskustelun. Ja en näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 6. Vuoden 2019 valtionosuus. Avaan keskustelun. En näe pyydettyjä puheenvuoroja, päätän keskustelun. Ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys ja tehdään tarvittavat korjaukset talousarvion valtionosuuksiin. Mennään pykälään 7. Pohjois-Savon pääomarahaston perustaminen. Avaan keskustelun. Ensio Tikkanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hiukan sanotaan sivuuten pykälää, niin ensistään niin sen, että jossakin vaiheessa näistä pääomarahastoista, mitä on muitakin olemassa, johon Iisalmi on sijoittanut, niin voisi saada palautetta sitten myös tänne valtuutetuille, mitä siellä on saavutettuna niistä. Tiedän, että niissä on osa semmoisia tavallaan liikesalaisuuksia tai tämän tyyppisiä asioita, että niitä ei voi sillä lailla yksilöidä, mutta kuitenkin sitä kertomaa, mitä se kuitenkin kokonaisuudessaan on, niin olisi hyvä saada. Mutta varsinaisen tämän pykälän osalta siellä on sitten tämä 25 000, siellä on tämmöinen 35 000 taisi olla se summa, joka on tämän rahaston perustamiseen ja näihin asiajuttuihin varattuna. Ja siitä osuudesta Iisalmen osuus on 25%. Osakkaita on kuitenkin huomattavasti enemmän ja osuuksien suhteessa niin tuo 25% tunnustaa aika isolta. Aavistelen kyllä, että mistä tämä johtuu, mutta pyytäisin selvitystä, että mistä tuo 25% tulee sitten Iisalmen osuudeksi tuon kustannuserästä. Kiitoksia. Ja vastaako Terho Savolainen vai kaupunginjohtaja? Terho, ole hyvä. Joo, tuo kustannusjako oli ihan Kuopion esitys, että Kuopio maksaisi puolet ja sitten Iisalmi ja Varkaus, jotka on nämä kaksi muuta kuntaomistajaa, niin maksaisi sen lopun puoliksi. Ja katsottiin, että se on sen verran pieni summa, että meille se jako kävi. Toki sitä voi jo vielä esittää muutettavaksi, mutta ymmärsin, että se sitten myöhemmin huomioidaan siinä, kun tähän tulee sellainen hanke, niin siinä hankerahoituksessa, että se tavallaan ei mene hukkaan se rahaa, vaan se hankkeen kautta palautuu sitten. Kiitos. Ja en näe pyydettyjä puheenvuoroja,
joten päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys ja samalla sijoitussuunnitelmaa päivitetään tältä osin. Mennään pykälään 8. Savon ICT-palvelut Oy:n, entisen Ylä-Savon ICT-palvelut Oy:n, yhtiön järjestys ja osakassopimus. Avaan keskustelun. Joo, ja Jarmo Ronkainen on taas jäävi. Ja ei taaskaan näy pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään keskustelu. Ja hyväksytään kaupunginhallituksen esitys. Ja tervetuloa takaisin. Ja mennään pykälään 9. Muut mahdolliset asiat. Ja tässä otetaan vastaan nyt aloitteita. Ja täältä on tullutkin jo vihreiltä yksi aloite. Ja perussuomalainen Tossavainen. Joo. Entäs siellä? Joo, keskustalla on valtuustoaloite ja kokoomuksella. No niin, mutta aloitetaanko vaikka tästä vihreiden valtuustoaloitteesta? Senni, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Esittelen teille vihreän valtuustoaloitteen, joka koskee Iisalmen kaupungin vammaiskorttikohteita. Euroopan unionin vammaiskortti on vapaaehtoinen kommunikoinnin ja osallistumisen apuväline. Se on tarkoitettu ihmisille, jotka tarvitsevat erityistä tukea osallistumisessa yhteiskunnan toimintaan. Vammaiskorttia on voinut hakea kesäkuusta 2018 alkaen. Vammaiskorttikohteet ovat palveluntarjoajia, eli erilaisia matkailu-, kulttuuri- ja urheilukohteita, jotka huomioivat vammaiset ihmiset omissa palveluissaan vammaiskortin avulla. Kohteet on lueteltu vammaiskortti.fi-sivustolla. Valtakunnallisia vammaiskorttikohteita on 175 kappaletta, määrä tänään 11.2. Iisalmessa vammaiskorttikohteita on vain yksi, elokuvateatteri Savonkinot. Vihreä valtuustoryhmä toteaa, että kaikki Iisalmen kaupungin omat vammaiskorttikohteet tulisi ilmoittaa vammaiskortti.fi-sivustolle. Kohteiden ilmoittaminen helpottaa vammaisten henkilöiden toimintaa sekä lisää yhdenvertaisuutta ja aktiivisuutta. Sen lisäksi kaupunki voi omalla toiminnallaan kannustaa myös yksityisiä ja kolmannen sektorin toimijoita ilmoittamaan kohteistaan sivustolle. Iisalmessa 11. helmikuuta vihreä valtuustoryhmä. Kiitoksia hyvästä aloitteesta. Ja seuraavana perussuomalaisten Jouko Tossavainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tuossa jo aiemmin ryhmän puheenjohtajien kanssa puhuttiin näistä vanhusten asioista ja hoiva- ja hoitopalveluista. Mutta sitä ennen iltapäivällä rustasin tuossa vielä valtuustoaloitteen, niin tämä koskee sitä samaa asiaa ja luenpa sen tässä. Tällä valtuustoaloitteella vaadin, että Iisalmen kaupunki sote-kuntayhtymän suurimpana isäntäkaupunkina ryhtyy yksin tai yhdessä sote-kuntayhtymän kanssa tarkistamaan omien hoitopalvelujen tarjoajien kokonaistilanteen. Tarkistusten yhteydessä tulee selvittää muun muassa, vastaako hoitajamitoitus, valvonta ja laatulain edellytyksiä ja jo tehtyjen sopimusten sisältöä. Samalla voitaneen sopia palveluntarjoajien kesken mahdolliset tarkastuskäynnit eri muodoissaan. Meille perussuomalaisille on ykkösasia se, että vanhukset saavat asianmukaista hoivaa ja hoitoa ja että minkäänlaisia laiminlyöntejä emme tule sallimaan. Iisalmi 11.2. Jouko Tossavainen, perussuomalaisten valtuustoryhmän puheenjohtaja ja sote-valtuutettu. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja seuraavana keskustan, eli Jani Rönkyllä. Kiitos.
Yes. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Esittelen seuraavassa keskustan valtuustoryhmän aloitteen lähiruokapäivän saamiseksi Iisalmen kouluihin. Kouluruokailu on suomalainen menestystarina. Suomalaiset ovat jo useiden sukupolvien ajan saaneet maksuttoman kouluruuan, ja muualla maailmassa yhä tänäkin päivänä ihmetellään tätä. Kouluruoka ylläpitää osaltaan tasa-arvoa ja tukee lapsien mahdollisuutta yhtäläiseen koulunkäyntiin. Valitettavasti kouluruoan suosio ja maine ovat kyselyiden mukaan kuitenkin hiipuneet koko Suomessa, myös Iisalmessa. Kouluissamme tarjotaan joka päivä hyvää, ravitsevaa ruokaa ilmaiseksi. Keskustan valtuustoryhmässä olemme todella huolestuneita ilmiöstä, jossa kouluruokaa parjataan ja iso osa koululaisista jättää ruokailun välistä. Osa jättää syömättä jopa sosiaalisen paineen alla, mitä pidämme todella huolestuttavana. Nyt tarvitaan konkreettisia keinoja kouluruoan maineen korjaamiseksi. Ehdotamme, että kysymme keinoja koululaisilta ja pohdimme ratkaisuja. Pelkkä ruokalistan muokkaaminen ei kuitenkaan riitä, vaan pitää pohtia myös aterian koostumusta, ruokailutilannetta ja ruoan arvoja. Myös ruokailun käytettävissä olevan ajan tulee olla riittävä, erityisesti tulevina vuosina, kun väestötilojen vuoksi ruokailuun tulee poikkeusratkaisuja. Kouluruoka on kautta historiansa toiminut keinona vaikuttaa kansakunnan ravitsemukseen ja ruokatottumukseen. Koulujen keittiöiden kautta on viety uusia ravitsemussuosituksia lasten koteihin ja osaltaan vaikutettu kansanterveyteen, ei vain koululaisten, vaan myös heidän vanhempiensa ravitsemustottumusten kautta. Terveellinen ruoka ja terveyden ruokailutottumusten edesauttaminen ovat edelleen tärkeitä arvoja kouluruokailussa. Rinnalle ovat nykyisin tulleet yhä enenevässä määrin myös ruoan ja ruokailun eettiset näkökohdat. Suomen kouluissa pitäisi nykyistä enemmän suosia kotimaista, lähellä tuotettua ruokaa ja tarkastella ruokaa myös ruoantuotannon näkökulmasta. Iisalmen kaupungin hankintaohjeessa tavoitellaan paikallisten toimijoiden mahdollisuuksia osallistua hankintoihin. Lähituottajia tulisi suosia, joten keskustan valtuustoryhmä esittää, että Iisalmessa otettaisiin käyttöön kouluruokailussa kerran viikossa lähiruokapäivä. Kaikki tuona päivänä tarjotut ruuat olisivat lähituottajilta hankittuja. Samaan aikaan ruokailutilanteessa olisivat esillä paikat, joista eri ruokalajit on hankittu. Viikoittaisen teemapäivän tarkoituksena olisi kannustaa koululaisia ja opiskelijoita pohtimaan ruoan alkuperää sekä kannustaa myös kotona pohtimaan ruoan eettisiä arvoja. Olemme Suomessa onnistuneet koulujen keittiöiden kautta viemään ravitsemustietoa koteihin. Tulevaisuudessa viemme tietoa myös lähiruoan merkityksestä ja mahdollisuudesta tukea ruokailun avulla eettistä ruoantuotantoa. Uskomme, että tämä voisi olla yksi keino nostaa kouluruoan arvostusta ja saada lapset ja nuoret pohtimaan ruokailun merkitystä ja sitä, että syömällä kouluruokaa he voivat olla tukemassa paikallista ruoantuotantoa, ehkä jopa oman lähipiirinsä elinkeinoa. Pikaruoan ja usein epäterveellisten ruokailutottumusten ja epäeettisesti tuotetun ruoan sijaan. Iisalmessa tänä päivänä Iisalmen keskustan valtuustoryhmä. Kiitoksia. Ja viimeinen aloite on kokoomukselta. Ja Pekka Taipale, ole hyvä. No, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hiukan tässä avaan ennen kuin julistan tämän meidän valtuustoaloitteen lopullisesti, niin hiukan tätä faktatietoa. Tässä on nyt kuva tästä varhaiskasvatuksen palveluverkkosuunnitelmasta, joka on tehty 2017, eli itse asiassa aika tuore. Ja sen hetkisen tilastokeskuksen ennusteiden mukaan syntyvyys olisi Iisalmessa 214-215 lasta vuodessa. Mutta muutoksia tuli jo itse asiassa silloin 2017, jolloin syntyi 180 lasta. Ja viime vuonna ei suinkaan 215, vaan 171 lasta.
Eli määrä on tippunut joka 80 tästä ennusteesta. Ja ei tämä vuosikaan, tämä tuleva vuosi ei näytä yhtä sen ruusuisemmalta. Sotelta on tarkastettu tilanne lasketun aikojen suhteen, niitä on syys-lokakuun vaihteeseen 134. Eli ennuste on ihan saman tyylinen, eli korkeintaan tuo 170 lasta syntyy tänä vuonna. Eli kolmas perättäinen syntyvyyden alenema, joka valitettavasti saattaa olla pysyvä tilanne. Eli mitä tämä tarkoittaa käytössä? Täällä on sitten alemmassa sakaroissa, tuolla voisi ottaa ehkä seuraavan slaidin. Eli siinä on sama informaatio. Eli täällä on nyt ennustettu, paljonko näitä kouluikäisiä olisi minäkin vuonna tuon nykyisen palveluverkkosuunnitelman mukaan. Eli 0-6-vuotiaita olisi se noin 1500-1600, mutta tämän mukaan, jos tämä kehitys jatkuu näin tällaisena, niin tämä on väistämättä aleneva. Eli jo viime vuonna 0-6-vuotiaita oli 1440. Ja tänä vuonna ennuste on tuo tällä syntyvyyden alenemalla 170 syntyvyydellä 1377. Ja sitten jos tässä lasketaan nämä toinen keltainen rivi, on nämä varhaiskasvatuksen piirissä olevat, eli 1-6-vuotiaat, niiden lukumäärän kehitys. Ja tällä hetkellä noin 73-80% suurin piirtein on päivähoidossa tällä hetkellä. Eli vanhan nykyisen ennusteen mukaan täällä olisi vain 30 lapsen vähenemä, mutta tältä tämä valitettavasti näyttää aika jyrkästi, että jo ensi vuonna niin on 116 vähemmän varhaiskasvatuksen piirissä, jotka tarvitsee siis päivähoitoa. Ja pari-kolme vuotta eteenpäin, jos tämä kehitys jatkuu tällaisena, niin tämä määrä on tuplaantunut. Eli päivähoitopaikkoja tullaan tarvitsemaan näin paljon vähemmän 3 vuoden päästä. Eli 200, yli 200. No mitäs tämä seuraavassa kalvossa on sitten, mitä tämä tapa tarkoittaa kouluikäisten määrässä? Tällä hetkellä oppivelvollisia on, kun ikäluokka on ollut tähän asti noin 220, niin on noin 2000 oppilasta Iisalmessa. No tällä, jos tämä kehitys jatkuu tällaisenään, eli tämä tarkoittaa, että oppilasmäärä perusopetuksessa laskee myös samassa suhteessa 1/4. Ja jo vuonna 2026 kouluikäisten määrä on tippunut 200. Ja 3 vuoden päästä toiset lisää 200, 1600. Ja toivottavasti tämä kehitys ei jatkuisi tällaisena, mutta jos se jatkuu, niin vuonna 32 niin on sitten jo alle 1500 kouluikäistä. Eli tämä on niin kuin tosi karseeta. Ja tässä nyt voisi, jos viittaisi vähän pikkusen ulkolaisiin, niin Johan Orbankin totesi, että siellä on samanlainen tilanne ja Puolassa on samanlainen tilanne, että ei tämä ole se pelkästään Suomen tilanne. Ja siellä kaikenlaisia taloudellisia insentiivejä on sitten lapsiperheelle myönnettykin jo. Mutta tähän en mene enempää. Ja seuraavassa slaidissa on sitten meidän valtuustoaloite, että päivitettäisiin tämä suunnitelma nyt tällä kehityksellä, jolloin me nähdään se oikeasti se tarve, paljonko meidän pitää järkevästi rakentaa ja investoida niin kouluun kuin varhaiskasvatuksen lisärakentamiseen.
ennen kuin tehdään sitten tällaisia pitkäaikaisia vuosikymmenen päähän suuntautuvia ratkaisuja, jos meillä onkin sitten lapsimäärä näin paljon pienempi. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja mehän tulostetaan tuo ulos sitten. Hurjat oli lukemat. Ei muuta voi sanoa. Mutta kiitoksia kaikille näistä aloitteista ja merkitään kaikki valtuustoaloitteet vastaanotetuksi ja ne lähetetään edelleen asianomaisiin lautakuntiin. Ja ennen kuin päätän tätä pykälää, niin meillä on surullisiakin uutisia. Meidän hallintojohtaja Esa on tässä viimeistä kokoustaan viettämässä meidän kanssa. Meillä varmaan kaupunginjohtaja haluaa varmaan muutaman sanan sanoa, ja niin myös Esaakin, että kuunnellaanpa tätä sitten. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, minä puhun tästä nyt paikalta, niin Esa varmaan puhuu vähän pitempään sitä tuolta pöntöstä. Eli Esahan on tullut kaupunginpalvelukseen 1987, eli mitä siitä nyt on aikaa, 32 vuotta sitten henkilöstöpäälliköksi, ja on sitten 90-luvun aikana ollut koulutoiminta- ja sivistystoimen johtajana ja nyt sitten vuodesta 2005 lähtien hallintojohtajana. Tuossa laskeskelin, että näitä valtuuston kokouksia varmaan tuohon Esan, milloin Esa on ollut sitten täällä valtuuston kanssa, niitäkin on varmaan toista sataa ja hallituksen kokouksia on sitten satoja tänä aikana. Ja tuossa sovittiin, että Esa tässä nyt kertoo tämmöisen pitkähkön tarinan Iisalmen kaupungin hallinnon hyvistä ja asioista ja joistakin kehitettävistä keisseistäkin. Esa, eli olepa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutut, tosiaan tässä on tunteet aika pinnassa, niin kuin varmaan ymmärrätte, ja yritän pitää tunteeni tässä kurissa. Eli moni on minulta kysynyt, että miltä nyt tuntuu, kun tämä 32 vuoden ura täällä Iisalmessa on päättymässä. 14 työpäivää enää jäljellä. Aamukampa alkaa niin kuin harventumaan. Ja armeijassa jos oltaisiin, niin tässä vaiheessa tietysti kenkkuiltaisiin esimiehille ja niille, joiden kanssa oltu tekemisissä, mutta en aio kenkkuilla, koska syytä siihen ei ole. Eli tunteet ovat kyllä hieman ristiriitaiset, mutta kyllä päällimmäisenä tunteena on kuitenkin kiitollisuus. Hyvin pitkälti samanlaisia ajatuksia kuin Juhani Räisäsellä tuossa alussa, kun saimme nuo kunniamerkit. Eli kiitollisuus siitä, että olen saanut tehdä täällä Iisalmessa koulutusta ja osaamista vastaavaa työtä, ja työnantaja on osannut ottaa minusta sopivassa määrin irti sen, mikä minulla osaamista on ollut. Juuri enempää sitä ei olisi voinut ottaa. Ja se, että olen voinut vaihtaa työtä organisaation sisällä. 15 vuotta henkilöstöpäällikkönä, 2 vuotta koulutoimenjohtajana ja jopa 3 kuukautta sivistystoimenjohtajana ja yli 10 vuotta hallintojohtajana. Ja kiitollisuus tietysti siitä, että Iisalmesta on tullut minulle rakas kotikaupunki, jossa olen saanut elää haaveitteni mukaista elämää. Minä itse vähän eksyin sattumalta tälle kunta-alalle. Koulutus ja kiinnostus kyllä viittasi johonkin yhteiskunnalliseen tehtävään yhteiskoulussa tai yksityisessä yhteiskoulussa, jonka minä olen käynyt, niin oli mieliaineena biologia, yhteiskunta, oppia, historia ja myös äidinkieli sujuu hyvin. Niistä tuli kirjoitettu ällät. Mutta kielet ja matematiikka sujuu huonosti. Olipa ruotsista ehdotkin yhtenä vuonna. En päässyt yliopistotutkinnon jälkeen suoraan mihinkään opiskelemaan ja yksi kunnon talvi rakennustyömaalla Puhurissa ja Tuiskussa sai motivoitua niin, että jakson lukea pääsykokeeseen ja pääsin Turun yliopiston valtiotieteen tiedekuntaan. Siihen aikaan oli voimassa tämmöinen akateeminen vapaus, eli periaatteessa sieltä Turun yliopiston opintotarjosta pystyi ottaa mitä vain, lääketiedettä ehkä lukuun ottamatta. Eli oli sellainen vapauden tunne, mikä kiinnostuksen kohteena sitten olikaan. Ja aika nopeasti minulle selvisi se, että haluan opiskella pääaineena valtio-oppia, eli politiikan tutkimusta silloisen legendaarisen professori Jaakko Nousiaisen johdolla. Kesätöitä tein kotiseudulla aluelehdessä toimittajana, ja sitten 3 kesän jälkeen minulle tarjottiin kunnallistoimittajan työtä, vakinaista työtä sieltä Pohjois-Pohjanmaalta.
Mulla oli gradu tekemättä, mutta hyvä palkka houkutteli ottamaan pesti vastaan. Kuvitelma siitä, että teen gradun työn ohessa, jäi sitten haaveeksi. Gradun tekeminen venyi ja aloin nähdä ihan oikeasti painajaisia, että jään ikuiseksi valtiotieteen ylioppilaksi. Niitä taitaa siellä eduskunnassa olla useita kappaleita. Minä näin sellaista unta, että joudun äidille kertomaan, että valtiotieteen opinnot on jäänyt kesken ja joudun ehkä palaamaan sinne rakennustyömaalle. Siinä ei sinänsä mitään häpeää ole. Isä oli rakennustyömies ja arvostan sitä työtä kyllä pitkälti. Tein sitten radikaali ratkaisu, irtisanoudun ja muutin Tampereelle, jossa silloinen tyttöystävä asui. Mietin, että oliko se tyttöystävä suurempi veto vai tämä, mutta se jääkö salaisuudeksi. Keskityin graduun ja kunta-ala alkoi kiinnostamaan niin paljon, että pyrin vielä Tampereen yliopistoon ja opiskelin toisen tutkinnon työohessa pääaineena kunnallisoikeus ja muita kunnallisia aineita. Siihen aikaan työmarkkinat oli todella hyvät, eli jos oli valmis lähtemään Pohjoista Itä-Suomeen, niin automaattisesti sai vakinaisen viran. Ja itse sain heti ensimmäisellä hakukierroksella Utajärven kunnansihteerin tehtävän vakinaisen viran, ja palkka aletti maksaa ennen kuin oli yhtään päivä ollut töissä, se tuntui aivan ihmeelliseltä. Palkka oli yhtä suuri kuin opiskelija sai koko vuonna. Ja vielä 8% syrjäseutu lisää päälle. Mutta tämä Utajärven kunnan kokemus kunnansihteeri ja VT-kunnanjohtajuus on ollut minulle semmoinen oppikoulu, jota en koskaan unohda. Paikka oli erittäin työläs, mutta tehtäväkuva erittäin laaja. Tätä esimerkiksi kertoo se, että Utajärven kunnalla oli iso maatila ja sikala. Silloin kun minä aloitin työni, olin sikalanhoitaja, apulaissikalanhoitajan ja muutaman työntekijän esimies. Tästä semmoinen hauska kertomus vielä haluan tämän kertoa, ettei mene liian vakavaksi. Niin olin Hervannassa tyttöystävän luona ja jostain kumman syystä olivat saaneet selvitettyä tyttöystävän puhelinnumeron. Ja sieltä tulee soitto, että sikalanhoitaja ei ole tullut tänä aamuna töihin, että mitä tehdään. Sitten 87 toukokuussa Iisalmen henkilöstöpäälliköksi. Keskushallinto Iisalmessa oli tuolloin erittäin vahva. Kaksi kaupunginjohtajaa, kaksi kaupunkisihteeriä, kaksi kamreeria, kaikkia vähintään kaksi. Laskin joskus, että Iisalmen keskushallinto oli tuolloin kolminkertainen nykyiseen verrattuna. Hallintoasioiden läpäisyaika oli vähintään kuukausi, eli jos jonkun asian pani vireelle, esimerkiksi minä henkilöstöpäällikkönä, niin kuukauteen ei ole odotettavissa, että se läpäisee tämän organisaation. Joskus ne asiat hautautuvat sinne pöydille. Nykyään läpäisyaika voidaan laskea tunneissa. Elaatio on ehkä vähän kärsinyt, mutta nopeus korvaa sen. Myös luottamushenkilöhallinto oli laaja. 21 lautakuntaa, kaupunginhallituksella 3 jaostoa apuna ja niin edelleen. Henkilöstöpäällikön uralta on jäänyt erityisesti mieleen niin sanottu velvoitetyöllistämislaki vuodelta 1987, eli juuri kun olin tullut töihin, niin erittäin haastava tehtävä. Siinähän kuntien velvollisuudeksi asetettiin 10 päivän sisällä järjestää työpaikka vuoden työttömänä olleelle. Iisalmi hoiti tätä tehtävää erittäin tehokkaasti ja olimme Suomessa 3 ahkerimman työllistäjän joukossa. Me kilpailtiin yleensä sitten ykkösasemasta Pori, Raahe tai Iisalmi. Parhaimmillaan meillä tehtiin vuodessa 600 työsopimusta ja siihen oli rakennettu tämmöinen bonusjärjestelmä, että mitä enempi työllisti, sitä enempi sai valtionosuutta. Valtionosuus oli lähes 90%. Muistan, että työministerinä oli silloin Matti Puhakka. No, sitten tuli vaalit ja suunta muuttui ja tämä velvoitetyöllistämislaki unohdettiin. Toinen mieleen jäänyt tapaus henkilöstöpäällikköajalta oli Iisalmen päivähoitoliike. Eli Iisalmi oli huonosti hoitanut päivähoidon kehittämisen ja se haluttiin panna kerralla kuntoon. Muistan, että yhtenä vuotena, olikohan se 1989, perustettiin 40 uutta vakanssia talousarviokäsittelyn yhteydessä pääosin päivähoitoon. Myös syvä lama, ennen kaikkea se 90-luvun lama, tuntui henkilöstöpäällikön työssä. Tunsin oloni yksinäiseksi ja jos kaupungintalon kahvioon tuli siihen aikoina, niin syvä hiljaisuus tuli siihen huoneeseen, kun minä ilmestyin paikalle pahan niin kuin enkelinä, voisi näin sanoa. Sitten koulutoimi, kulttuuritoimi, musiikkiopisto ja kirjasto, kansalaisopisto, nuoriso, liikunta ja raittiustoimi kaipasi kaupunginjohdon mielestä uudistamista 90-luvulla. Koulutoimenjohtajan jäätyä eläkkeelle Martti Harju pyysi
silloinen kaupunginjohtaja Martti Harju pyysi, että voisinko siirtyä VT-koulutoimenjohtajaksi hoitamaan tätä muutosta. Martin arvion mukaan muutos kestää muutaman kuukauden. Tämä muutos kesti kuitenkin 2 vuotta. Perustettiin sivistyspalvelukeskus, johon yhdistettiin koulutoimi, kansalaisopisto, kulttuuritoimi, kirjasto ja musiikkiopisto, ja perustettiin sivistystoimenjohtajan virka. Hallintoakin muutettiin, hallinto muutti sinne kulttuurikeskuksen tuonne takatiloihin tai silloisen talon mihin asuntoon. Liikunta- ja nuorisotoimi yhdistettiin, raittustoimi siirtyi sosiaalipalvelukeskuksen alaisuuteen ja lautakuntia vähennettiin puoleen entisestä. Omalla uralla tämä piipahdus tuolla sivistystoimen ja koulutoimen puolella oli ehkä tämmöinen sivuaskel. Minun valinnasta muuten valitettiin hallinto-oikeuteen ja korkeimpaan hallinto-oikeuteen, ja minulla on täällä taskussa semmoinen todistus, missä korkein hallinto-oikeus on todettu, että olen pätevä. Ehkä sitä ei tarvitse enää tässä viimeisenä työpäivänä ottaa esille. Mutta se on ollut erittäin hyödyllinen kokemus hallintojohtajan työssä. Mieleen on erityisesti jäänyt tältä ajalta LUMA-projekti, eli luonnontieteen ja matematiikan kehittämishanke, jossa Iisami oli tiiviisti mukana pilottihankkeena, ja sitä kautta yhteistyönä päästiin aloittamaan LUMA-keskuksen rakentaminen entisen paloaseman kupeeseen. Se oli siis Iisalmen kaupungin ja Ylä-Savon ammattiopiston yhteishanke. Tämän hankkeen onnistumisesta aika paljon täytyy kiittää Ylä-Savon silloista rehtoria Reino Moilasta ja kuntayhtymäjohtaja Matti Notkoa, että heillä oli yhteistyöhalukkuutta ja he malttoivat odottaa, niin että saimme tuon lyseon korjaamisen ja LUMA-keskuksen rakentamisen sitten valtiosuuden piiriin. Kävin tässä uran vaiheessa itse lähellä burnouttia, voin sen tässä nyt rehellisesti sanoa. Eli silloin joulun alla oman perheenjäsen eli vaimo sanoi, että tuosta sinun hommasta ei enää tule mitään, niin täytyy jotenkin nyt tuo tilanne ratkaista. Hoidin silloin koulutoimenjohtajan virkaa, henkilöstöpäällikön virkaa ja kaupunginsihteeri jäi silloin osa-aikaeläkkeelle, joka myös liitettiin tähän osatyö liitettiin tähän henkilöstöpäällikön työhön. Ja en pystynyt enää tätä työtä hoitamaan ja silloin sitten tuota sivistystoimenjohtajan virka tuli erikseen haettavaksi. Sitten tämä ura hallintojohtajana alkoi pitkäaikaisen kaupunginsihteeri hallintojohtaja Terho Vuorella jäätyä eläkkeelle vuonna 2005. Uskallan sanoa, että tämä hallintojohtajan työ on ollut minun parasta osaamista. Siinä työssä olen ollut parhaimmillani. En ole luonteeltaan kyllä mikään suuri visionääri, paremminkin käytännön työntekijä. En pelkää tarttua vaikka vasaraan ja ruuvimeisseliin, jos sitä virkatyössä tarvitaan. Olen usein verrannut hallintojohtajan työtä komppanian vääpelin tehtäviin, kun itse olen armeijassa tämmöisen vääpelin koulutuksen saanut. Eli pitää komppanian sisäiset asiat ja huolto kunnossa, myös ne paperiasiat kunnossa, jotta komppanian päällikölle eli kaupunginjohtajalle jää mahdollisuus miettiä ja hoitaa puolustus- ja hyökkäyssuunnitelmia, strategioita, elinvoimaa, pitovoimaa, hoitaa ulkosuhteita ja sidosryhmätyötä. Eli hallintojohtajan työ on ihan samanlaista komppanian vääpelin työtä. Minusta Iisalmessa on hyvä ja ketterä hallinto- ja päätöksentekokulttuuri. Se ei ole itsestäänselvyys, vaan se vaatii jatkuvaa työtä niin virka- kuin luottamushenkilöiltä. Olen yrittänyt omalla työlläni sitä tehdä ja myös niissä neuvoissa, mitä olen omaa organisaatiota tehnyt, eli siinä neuvontatyössä. Toinen asia, mitä olen yrittänyt vaalia, on tämä hallinnon avoimuus. Onhan se nyt kirjattu kaupungin strategiaankin arvoksi. Tästä olemme organisaationa saanut tunnustusta henkilökohtaisestikin. Sain 2000-luvulla Savo-Karjalan lehtimiesyhdistyksen tiedon julkistamispalkinnon. Itse koen, että palkinto koski kyllä koko organisaatiota. Lyhyeksi jäänyt lehtimiesura on auttanut ymmärtämään tiedotusvälineen roolia demokraattisen yhteiskunnan yhtenä tukipylväänä. Tästä avoimuuden toteuttamista voi tällä hetkellä olla aidosti huolissaan EU:n tietosuoja-asetuksen ja uuden tietosuojalain puristuksessa. Onneksi laissa on erikseen säädetty poikkeukset tiedojen luovuttamista toimituksellisiin tarkoituksiin. Tässä minulla on nyt viimeinen tilaisuus teille jättää testamentti. Ja siinä on vain 2 asiaa. Eli vaalikaa ketterää ja hyvää päätöksentekokulttuuria. Siitä Iisalmessa voidaan olla ylpeitä, mutta se vaatii työtä. Se vaatii teidän yhteistä työtä. Se vaatii erityisesti kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston puheenjohtajistolta ja valtuustoryhmien vetäjiltä yhteistyötä. Eikä minusta tarvitse sitä äänestystäkään pelätä, jos yhteistä näkemystä ei löydy.
Hyvän hallintokulttuuriin kuuluu myös se, että kun päätökset on tehty, niihin sitoudutaan ja niiden mukaan mennään eteenpäin. Eli oliko se Johannes Virolainen, joka sanoi, että pulinat pois, kun päätökset on tehty. Toinen testamentin asia on hallinnan avoimuus, jonka olennainen osa on perustuslaissa ja julkisuuslaissa kirjattu julkisuusperiaate. Nyt tässä tosiaan EU:n tietosuoja-asetuksen ja uuden tietosuojalain täytäntöönpanossa on meidät virkamiehet kyllä peloteltu niin hyvin, että pelkään, että se johtaa turhaan varovaisuuteen ja julkisten asioiden salaamiseen ihan vain varmuuden vuoksi. Viimeinen sivu. Minulla on ollut onni saada erinomaisia työtovereita. Se on minut pitänyt Iisalmessa. Ja silloin kun on päässyt rekrytoimaan, on pitänyt sitä hyvän johtajan periaatteesta kiinni, että aina pitää yrittää rekrytoida omaa itseään fiksumpia alaisia. Ja tätä periaatetta on yritetty kaikessa noudattaa. Nyt kun siirryn 4.3. alkaen, niin kuin Seppo Kääreinen sanoi, politiikan tarkkailijaksi, mutta ehkä enempi kuitenkin paikallispolitiikan tarkkailijaksi. Olen hankkinut tämmöisen, kun mä tiedän, että tämä eläkkeelle siirtyminen ei ole mikään yksinkertainen asia, saattaa siinä jopa turhautumista, jopa masentuneisuutta kokea, niin olen hankkinut tämmöistä 30 vuotta ladossa olleen Citroen AZU Berline vuosimallia 56, eli vuotta minua nuoremman auton, tai ei se mikään auto ole, kun se on osa kokonaisuus autoa. Olen auttanut sen purkamisen, olen sen hajottanut niin pienen osin kuin sen saa, ja kokoamisvaihe alkaa sitten 4.3. kun jään eläkkeelle. Sen olen kyllä huomannut, että ranskalaisen yli 60 vuotta vanhan 0,8 millin pellin hitsaaminen vaatii enemmän kärsivällisyyttä kuin jotkin virkatoimet. Auto valmistuu vapuuksi, mutta vuosi on epäselvä. Todennäköistä se on kuitenkin, että se on 2020. Tapaamisiin Turuilla ja toreilla. Kiitoksia. Minä kyllä sanoin tuolle Korpialla Riitalle, että se voi joutua tässä varapuheenjohtajana vielä hommiin, mutta kiitos Esalle. Me tullaan kaipaamaan sinua ja minä tiedän, että koko valtuustoryhmä on varmasti kiitollinen kaikesta tästä työstä, mitä sinä olet tehnyt. Ja kyllä me kuitenkin sinut päästetään sinne eläkkeelle tästä kampanjan vääpelin hommasta, ei kun kampanjan vääpelin toimesta, ja otamme vastaan sitten tämän meidän uuden hallintojohtajan Tiina Karppisen tänne, kun hän tulee, ja ihanaa eläkepäivää sulle ja eläkepäiviä, ja käy aina meitä moikkaamassa, ja kyllä myös nyt tuolla Turulla ja torilla nähdään, ja aina siellä torille roudaat kyllä sen auton välillä, eikö ollutkin nytkin joku vanha auto jossain. Että ei me nyt Esaa tähän menetetä, vaikka nyt ehkä tästä viereltä menetetäänkin hetkellisesti. Mutta kiitoksia kaikesta. Minulla ainakin tulee ihan kamala ikävä ja varmaan monella muullakin. No, mutta nyt päätetään tämä pykälä 9. Ja mennään pykälään 10, kaupunginvaltuuston seuraava kokous. Ja se on maanantaina 29.4.2019, ja silloin varautukaa pitkään kokouspäivään. Meillä on talousarvioseminaari, joka alkaa kello 15, ja kokous alkaa kello 18, ja sitten jos me saadaan vielä niitä sote-ihmisiä tänne, että ihan sitten koko päivä kokoustetaan. Ja kiitoksia tästä kokouksesta, ja nähdään taas, ja kokous on päättynyt.